No niin, pelaajat paikalla on esitilaisuus. Toisinko käännikamppuja viikokauden semifinaali uusintaan Ilon Vaisois. Tampereen pyrit takana ja patsi on just niin kuuma kuin sopii odottaa loistavaa korista. Kovaa taistelua. Ei ehkä niin paljon hienouksia, mutta ihan playoff matsi. Huikea tunnelma, mökki täynnä. Aloitetaan Damon Williams from Pyrintö. Damon, I guess the game was pretty much what everybody expected in this fight. Yeah, it was. It was a tough fight. This game was a little bit short down the stretch. And we complained about much. We got to make free throws. And we need to start the game off better. We gave up like 6 offensive rebounds early in the game. Like, I think it was like the first 3 possessions. And that just kind of, we never got over it. Close game, it comes down to, you know, just how you start. That's how it goes with this team. So, what do you have to say about your new guy, Reginald Brown? He seems to be a great player. Yeah, Reg had a good game. I mean, he played tough. We just weren't like, kind of sometimes we had like lapses in the game. We weren't all on the same page. And in a game like this, you know, 2 possessions, it's bad that we lost, but we got to take the good out of the loss. How are you feeling coming to one more? Because you've got you're one of the most known players in the league, and people love to come and watch you. How do you feel coming to the Loimaa, for example, when you got some yelling from the audience and stuff like that? Does it influence your game at all? Not really. The way we play influences my game. If we're not playing well, that more or less influences my game. The crowd, they can add to it, I guess, but really, they don't have any kind of bearing. Are you satisfied with the season so far? Do you still have a chance to qualify into your challenge? Yeah, I mean, I'm not satisfied. I feel like we can be better. I'm in a better position. I feel like we don't have it all the way there. We have a lot of potential, but we need to start maximizing our potential. And some of these, like on Tuesday, actually, we played well. Damon, kysymyksiä. Thank you, Damon, and all the best to next Tuesday's game. Sitten kotijoukko viikonpoimisto on ihan alkuun onnettelut valinnasta. Varsinais Suomen paras korekpalloilija. Et vaan noin sun titteliä kuuluu vierastossa pari vuotta takaperin. Joo, kiitos. Tosiaan. Vähän ihmistyneen. Miltä se tuntuu? Onhan se. Hienoa, kun siellä on hienoja koripalloja, kuten Matti Nuutinen ennen vuosi voittanut sen viimeisen palkinnon, niin on se hieno. Niin, siellä on kovin ihminenkin. Isot saappaat täytyy. Siellä on Teemu Rannikkoa, Tapio Steinen ja kumppanit, jotka päästään kovaa sarjaa. Joo, kyllä. Itse en ole hirveästi vielä katsonut niin tuonne historiata Varsinaisessa on, mutta kai se pitää. Kyllä se, totta kai ihan sama, mikä palkinto aina tulee, niin kyllä se on aina kiva nähdä, että ihmiset arvostavat. Tosiaan kuullaan sitten tämän matsiin, kun Damonet kysyi, niin jos tästä pelistä olisi käsikirjoitus kirjoittaa, niin ei se kaukana tässä loppuvoimasta osu. Ei, kyllä se varmasti oli just sitä, mitä odotettiin, että tiukka peli edes takas. Molemmat, no me varsinkin kun pelataan nopeita peliä, niin saattaa tulla semmosia raneja kummallekin joukkoon. 10-0 sinne, 10-0 takas sitten. Tiukkana pysyi koko ajan, ja tämä oli odotettavissa. Niitä pidit tietyllä tavalla myös itse huolta, että se pysyi tiukkana. Siinä oli noin 5-6 pelättäjästä vapaata kolkkia jätkiä, jotka olisivat vaan mennyt säkkiin. Siinä olisi tullut ehkä paikka aika aikaisessa. Tai ei aikaisessa vaiheessa, viimeinen katkaista pyritään sen ehkä loppuun, että mennä sinne yli 10 minuuttia. Joo, no kun katsoo heittoprosentteja, niin ei ollut ehkä ihan siellä, missä meillä silloin kun peli kulkee todella hyvin tai kotisalissa, niin heittoprosentit on vähän korkeampia. Mutta sitten taas noin levypallotilastot paikkailee varmasti niitä hieman. Miten pyritään pelaa paikkaa? Joo. Koko peli pelastaa nämä paikkaa, niin miltä se vaikuttaa teidän valmistautumisen huomioon leikossa ja tuollaiset orkesterit? No, sekin on vähän semmoinen, ei ole ihan perinteinen paikka puolesta, se on semmoinen omalaatuinen paikka puolesta. Kyllähän siihen joutuu tietenkin vähän enemmän miettiä ennen pelejä, mutta niin kuin jokaisessa joukkueessa sitä mieltä erilaiset kuviot, mutta varsinkin viimeksi niin meillä on varmaan aika paljon, että kyllä ne saa meidän pelin jäihin viime pelissä. Nyt oltiin ehkä pikkasen enemmän valmiita pelaa sitä puolustusta vastaan. Sitten kun vaan pelaa koripalloa, niin se on oikeastaan ihan sama mikä puolustus siellä sitten vastassa, niin
sitä pitää pelata ihan, se on perusasio puolustus mun mielestä murrettavissa. Nyt sitten kuitenkin se on tilanne, että Wizards nousi ensimmäistä kertaa tällä kaudella liigan piikkipaikalle ja ainakin tällä hetkellä otti kiinni myös liigakapin isännän oikeuksissa, joka on minusta tarkkaan päivämäärää, koska se vertaa se, että kun me onkaan sarjalla järjestää liigakapin. Oliko tämä ollut siellä puhetta, oliko tietoisia tästä asiasta? Ollaan oltu tietoisia, ihan siitä on mainittu. Ei mitään isolta halolta nostettu tai mitään tällaista. Tämä oli peli muiden joukossa, mutta oli se ainakin valmennusjohto ollut tietoisia. Kysymyksiä? Jos Mikko tuossa lopussa, niin te olette tietysti sen tarvittavan johdon jo ottanut, mutta aika hyvin meni vaparit sisään. No joo, eihän se, tai no nyt tarvittavaa ihan sen heillä paikat tulla ihan tasoihinkin. Että, mutta joo, heitet saatiin oikeita, että me haluttiin heittämään sinne. Evi ja Martti on erittäin hyvin vapaaheittäjiä molemmat. Saatiin oikealle jätkille pallon käteen. He pistivät pallot pussiin. Mites Lehdolta hyvin ajoja ja kovin kolmosia, mutta yksi mies ei sotaa voittaa. Lehto oli erittäin hyvä tänään joo. Vähän ehkä oltiin muutamaan heidän peliin keskitytty, miten pari juttuja, pikku juttuja otetaan pois, missä me ajoittaa onnistuttiin tosi hyvin, ajoittaa vähän huonommin, niin sen takia mun mielestä saatiin muutama heidän pelaaja kyllä heidän pelaajan pois. Että Ulmerin heittoprosentit ei ollut mitkään hirveän korkeat. Se oli yksi, kehen vähän keskittyin pikkasen enemmän. Niin olisi kuvat tuolta Pyrinön uskuntia, mitä siitä sanoit? Oli oikein piristävä tapaus kyllä. Mä varmasti ei ole monta treeniä vetänyt, ei ole ehkä ihan joukkojen jutussa sisällä, mutta kyllä ainakin jätti positiivisen kuvan mun mielestä. No Mäkäläisen Ville on pelottu kaverin kanssa aikaisemmin. Tekis Ville tästä jonkun mäkäläismäisen analyysin matsia? Ei Mäkäläiset, sen on vähän kysyttiin, mutta se on parempi, ettei Mäkäläiset kuitenkaan valmentaa, että tekee skaalta eikä Mäkäläiset. Tätä mä ainin sieltä, kiitos. No se ei muuta, kiitoksia Mikko. Sitten valmentaja Kouttiin, Pyynnössä. Valmentaja Ville Tuominen. Ensimmäistä kertaa voimalla aikana. Olen mä täällä joskus käynyt divariakin vetämässä. Niin, mutta päävalmentaja täällä. Divaria oli käynyt vetämässä kyllä. Silloin kun tää Loimaan korikonkari on ollut tää seuraava, on ollut aikaisemmin selvinnyttä. Ai niin olikin muuten. Tiedätkö Tuomisen henkilökohtainen historiavideo oli meidän kapteeni silloin, kun oltiin pakossa poliisiliikaa, että varmaan tulee joku näistä kuittia, minä en kuittaa tekemättä myöhemmällä ihan sitten. Niin, Ville Tuominen. Ensimmäistä kertaa liigapäävalmentajalla täällä Loimaalla, eikö nyt oikein? No aika lähelle. Kiitos. Ekstra lataus tulla tänne Loimaalle pelaamaan, kun tiedät kumminkin. Vaikka näin, että joukko on lyhyt historia viime kaudella näistä muodosta, niin on aika mahtavaa taistelua. No nyt on ikävä tuottaa pettymys, jos sanoo, että kyllä me, varsinkin tämän uuden kaverin kanssa, niin kyllä meillä on tärkeä peli tiistaina. Että sanotaan mitä sanotaan, niin se tiistai on meidän seuran kannalta historiallinen peli. Eli tuli tähän paljon peliä niin puolivalla? Ei me puolivalla tulla, mutta siis se, että jos mun pitää valita, että ajetaanko me tässä asiaa, että tehdäänkö me kompromisseja tänään, vai ajetaanko me uutta galleria sisään, niin me ajetaan tässä uutta galleria sisään mieluummin, kun yritetään kaikin mahdollisin tavoin niin kuin, tiedätkö, kikkailemalla voittaa tai jotain muuta. Et kyllä me pelattiin tänään ihan meidän peruspeliä. Et ei me lähdetty tekemään mitään oikoteita eikä muuta, koska meidän pitää saada hänet tiistaiksi entistä paremmin mukaan. Fiksu kaveri on oppinut todella nopeasti siinä, että on kaksi harjoitusta. Niin sen verran voidaan tuossa kaverin sanoa, että kyllä näkee heti, että on älykäs voimuskalaa. Kyllä, joo. Ja siis tämä on yksi iso asia, että meidän pelitapa ei kauhean helppo. Niin silloin kun mä puhun englannin valmentajan ja muiden kanssa, niin se tuli heti ekana esiin, että on todella fiksu kaveri ja niin kuin, siis myös älykäs, eikä mä oon hyvä käytöksellä. Niin voidaan sanoa näin, että sä oot tuolla tuon pyrinnän pelin tavallaan aika paljon niitä asioita sun omasta pelityöpäisiä, kun itse pelät, koska et ollut ikinä kentän nopeita räjähtäviä kaverit, niin joudut... Joo, mä luulen, että siinä on jotain sellaista, että itse oli aina paljon helpompi vaihtaa kaikki skirmit, kun se on sitten tarttunut tuohon puolustamiseen sitä kautta. Mennään tähän matchiin, niin ei tämä tilasto tule paljon eroa. Molemmat joukkueet täällä aika matalalla heittoprosentilla, kertoo varmaan puolustuspää intensiteetistä aika kova. Joo, siis mun mielestä meillä on ihan ok prosentit, että se, että minkä takia me hävittiin peli, on se, että meillä on paljon vähemmän heittoja. Että siellä on 15 hyökkäyslyöntipalloa, joka on ihan käsittämätön määrä. Siis noin niin kuin siihen nähden, että meillä pitäisi olla aika isoja karjoja. Ja siis siihen sitten, kun puhutaan niin kuin
4 pisteen eroa päättyneestä ottelusta, jossa molemmat joukkueet saa saman tärkeä vapaa heitto ja toinen heittää 6 vähemmän sisään, niin siinä on niin kuin hyvin yksinkertaista matematiikkaa laskien, niin siinä on aika iso ero. Kyllä mä sitten mielenkiintoista nähdä, mitä veikkaat.com kirjoittaa ottelun tuomaritoiminnasta. No, en tiedä sitä tässä enempää, mutta mennään siihen, kun mainitsit tuomaritoiminnan, niin et ilmeisesti ole ihan tyytyväisiä. Mä en ole kertaakaan kritisoinut tuomarit julkisesti eikä aloittanut yhdessä. Se on hyvä asia. Otetaan sitten vastaavaan täältä, koska on hyvä, mutta Greg Gibson ja Solvet Nice to Talk Ville. I'm sure you guys have a lot of stories. Yes, we do. Those way. Like I asked, the name of Mikko, the game was pretty much what everybody expected. Yeah, I think kind of two heavyweights just kind of slugging it out. For us, it was a slugfest, you know, offensively especially, our taking care of the basketball was not the greatest tonight. Jab uncharacteristically, trying to force some things, some other things that just weren't there. I thought our shot selection early was not good. But, you know, to the guys' credit, you know, we hung in there. And defensively now, this is all our wins this season, we've held our opponent up to under 79 points. So we have a formula here. If we play defense, we're going to have a chance to win. Our 2, 3, 4 losses, whatever we have this year, we've given up over 82, 83 points every game. So, one big difference that I noticed in some of the games was the point of you were totally ready to play the game from the start. You were going to the offensive boards, and when you got 15 offensive rebounds, we were taking care of defensive boards as well. We did. You know, that's something, and having a week to prepare, you know, for guys not to be ready in this stage, then something's wrong. But I thought our preparation all week was very good. We were focused. You know, Pimento's a great team, and they're going to cause and force some things. They're going to do some things that you don't want to do and make you uncomfortable with their type of defense that they play. And, you know, it's good stuff, and but we just have to, you know, kind of take care of the basketball a little more. But you know, they're a team that never goes away. So for not the coaches I know, but a normal spectator may think 6 minutes with 50 seconds to go, game over. It's as far from over as can be. So you know, that's just a credit to the type of team and the dangerous team that they are. One guy I would like to bring up is Timo Moinen. Maybe everybody didn't realize how big game he actually played. He was making excellent plays in the crucial stages. He was, and you said it. A lot of things will go unnoticed, but you know, his ball pressure tonight was big time. You know, Damon Williams is a guy who leads the league in assists, and if you allow him to just stand out there and get good looks, he's going to pick you apart. And we saw what happened at the end. Jeff turns his back on Leto flares, and Damon finds him. It's like he has eyes in the back of his head. And, you know, Kimo in particular, Mark did a really good job, you know, on all the guys, but in particular Damon, just putting a little bit of pressure on him to, you know, not make it so easy for him to throw lobs and things like that. So definitely really, really proud of Kimo. His effort tonight. I asked for Mikko as well that, did you talk anything about that? You know, winning this game brings you to the number one spot in the league, and gives you also the chance to have the league cup at home. You know, not so much. I mean, these guys know the situation every week. I don't have to tell them. You know, I'm more concerned about what we do. In our preparation, and the winning kind of takes care of itself. If you've done, you know, prepared, and you're, you know, playing some defense and doing some things offensively, then you're going to have a chance. And that's where we are. So no, I didn't really bring anything up this week. I mean, we know the setting. So.
Okei, onko coachilla jotain muuta vielä huomenna? Eiköhän tämä ole tässä. Tämä oli tässä. Helkkäys teette myönnöllisiä tiistaa-matsia. Kiitos. On hieno juttu. Greg, congratulations. 20 minutes.